Aloitetaan heti vastaamalla muutamaan kysymykseen, jotka tuntuu olevan niin polttavia ja mä en ollut tainnut niitä videolla muista sanoa, koska tuli kommentteja siitä. Scania, vuosimallia 2018. No joo, onko se nyt sitten bussin moottori? No varmaan jonkun mielestä se on sitten bussin moottori eikä kuorma-auton moottori, kun se ei ole V8. Eli tämähän on suorakutoinen rivi 6 moottori ja 500 hevosvoimainen, mutta se vetää tuota meidän salaattikuormaa. Sitten, se ei ole kolmiakselinen. No ei, koska se on kaksiakselinen. Ja se riittää meille ihan täysin, koska me ajetaan kesällä. Ja toisekseen me ei tarvita painoja siihen enempää, niin meillä on turhaa olla se kolmas akseli siellä. Koska se itse asiassa maksaa enemmän meille tiemaksuina ynnä muina, jos meillä on se kolmas akseli. Sitten muutenkin. Sitten ulkonäkökysymykset. Nehän on tietenkin semmosia, mikä kaikilla on aina se oma mielipide. Ja no, kyllä kolmiakselinen on kaasia hyvän näköinen, mutta kyllä mä tykkään. Tässä on paljon pinta-alaa tuohon. Sitä ei tiedä minkälaista grafiikkaa esimerkiksi me saadaan tuohon. Eikö itse nyt mä vähän puhun ihteni pussiin, koska siis jos se olisi kolmiakseli, niin sehän tulisi tuonne takapuolelle, siis se olisi kyllä saman mittainen tuosta keskeltä. No, aivan sama. Mutta joo, ei se on tosiaan niin kaksiakselinen malli, kun se riittää meille, että se on semmonen. Ja se on vähän sillä lailla, että totta kai siis ainahan se olisi kiva ollut, että se olisi ollut V8 tai näin. Mutta meillä riittää ihan tosiaan tosi helposti, että eihän tuo meidän kärry ei paina paljon mitään. Eli siinä, jos siinä joku miettii, että mihin paino tulee ja näin, niin se ei oikeasti paina tuo kärry paljon mitään niin versus siihen, mitä normaalisti siinä kuskat. No, sitten päästään seuraavaan. Me koitettiin katsastaa tää. No, ei oo kilpiä, mutta ei oo leimaakaan. Eli silloin kävi ongelma, eli ei mennyt katsastuksesta läpi. Nyt ollaan truckshopilla. Jonne on auto alla, ohtalamppu päällä siellä. Ja se rupesi korjaa sitä. Katsastuksessa käytiin sillä lailla, totta kai auto käydään hyvin läpi, niin sieltä löytyi muutamia vikoja. Ja niistä vioista on semmosia, että täällä on esimerkiksi meillä raietangon päät, niin molemmat raietangon päät on meillä väljänä. Eli täällä näkyy tää. Onko se toi? On. Joo, se on. Niin näissä oli vähän väljyyttä, niin ne vaihdetaan molemmat puolet eteen. Eli niistä tuli hylky. Vasen takajarru ei meillä ottanut tarpeeksi, eli sillä oli 60 pinnaa erua toiselle puolelle ja toiselle puolelle, niin sitä selvitetään, mistä se tulee. Ja sitten takana on tuolla meillä tuommoiset yhdet puslat täällä, niin nämä on väljet, mitkä on tässä näin, niin nuo on väljet. No toisella puolella ei ollut, mutta laitetaan molemmat uudet, niin niistä tulee hyvät. Ja Jonne tosiaan tekee tähän nyt remppaa tässä niin katsotaan, että miten se tulee kuntoon, mutta eiköhän se tuu. Niin semmonen siinä on ongelma. Niin katsotaanpa, että mitäs sieltä löytyykö se ruvetaan purkaa auto. Selitäpä Jonne mulle, että miksi ei nämä mun mielestä näy millään tavalla väliä. No ei ne näytäkään. Mutta ne on vaan peheniät siis kuitenkin. No niin, se oli aina per puolikas, niin oli milli paksuuserua uuteen. En tiedä missä se näkyy, mutta kai se näkyy. Katsastuskonttorilla se näkyy. Katsastuskonttorilla se näkyy ja siinä vaihossa ei mennyt aikaa ollenkaan, koska ei edes keretty ottaa videolle sen vaihto. Mutta nämä on vaihdettu molemmille puolille. Juu. No niin, eiköhän se silloin tuu hyväksi. Raietangon kimppuu seuraavaksi. Joo, on asettu joku oikea työkalu käyttöön. Siihen pitäisi laittaa uudet raietangon päät. Oho, tähän ei mennyt sillä tavalla tuo terää tänne sisään. Sä mittailit siinä äsken, niin mitä sä mittailit? No, otin tosta vanhasta mitaat sillä vanhojen nuppien keskelle, että saatais suurin piirtein auraus samahan. Samahan kuin mitä oli alun perin. Ei ois rattaat kovin selvänä sitten heti. Heti kun lähetään tuonne baanalle tuolla autolla. Niin, mittaillaan uudet nupit suurin piirtein samoihin kohtiin. Ihmetellään sitten, osuuko ne kohdalle.
Mä kuulin juttu, että täällä oli jotain ongelmaa. On jotain pientä. Meillä oli näitä toisen pään nuppeja hyllyssä heti vaikka kuinka paljon vaan toisen pään. Siellä on vääränkätinen kierre, niin just niitä nuppeja ei ollut vaan. Oikein hyvällä tuurilla niin huomisaamulle posti kulkee ja tuo sen meille. Niin. Saa huomenna näpätä rajetangon paikalle. Tämä ei jää nyt tältä osin. Tämä jää nyt tältä osin tähän vaiheeseen, mutta ei se ole vaarallista. Vieläkö on seuraava homma tälle iltaan? No niin, kyllähän se jos sen pujottais alas tuolta ja siinä oli sitä jarruongelmaa, niin jos sitä vähän tutkailis vielä. Sittenpä se olisi sillä malli, että sais käydä konttorilla sen kanssa uudemman kerran. Toivon, että menee läpi. Niin, menneehän se nyt. Menneehän se. Totta kai. Katsotaan mitä löytyy, kokeillaan tuolla. Saada siihen jarru tälle puolelle ja jos ei sitä säätämällä saa, niin vaihdetaan sitten jarrusatulla siihen. Jospa se sillä sitten. Palat siellä on ok ja levy on ok. Niissä ei oo mitään. Tehoton on jarru. The next day. Siinä se Kaunokainen oottelee teitä. Elikkä Trucksopillahan tosiaan laitettiin nyt Jonne laittoi kuntoon meille siihen uudet raidetangon päät. Herkisteli takajarrun, eli siellä on uudet palat ynnä muut laitettu, niin se oli jostain syystä jäänyt varmaan liian löysille tuo niin alkukiristys, tai sitten olisi pitänyt ajaa kauemmin, että se olisi toimi se kiristys, ja se olisi kiristänyt sen, niin se korjas, ja sen jälkeen niin nyt jarrukki toimi just niin kuin piti. Niillä hommilla se on nyt katsastettu, se on ajokuntoinen, ei muuta kuin ruvetaan miettimään mitä tälle ruvetaan tekemään, pikku tuunausjuttuja ynnä muita ja semmosia, niin katsotaan mitä sieltä tulee, mutta se on tosiaan nyt katsastettu ja pitäisi olla rekisterikilvekin meillä täällä, kyllä. Niin, katsotaanpa milloin saa ne paikalle ja milloin lähdetään ensimmäistä kertaa oikein niin ajaa sitten tällä. Meillä olisi täällä tämmönen laatikkotyömaa, tulee samanlainen kuin tuo takalaatikko on tuolla, minkä mä aikaisemmin tein, niin nyt tuohon akselin etupuolelle ja saatiin hyvät kuvat, niin ruvetaan leikkoon palasia. Tuossa nuo luukun kehikot on nyt tehtynä, tai aihiot siihen. Niin ruvetaan hitsailemaan lisää rautoja yhteen ja sitten ruvetaan mallaa niitä tonne alle. Eikö tuu hyvä? Tuotantoa tulee koko ajan lisää. Nyt tehdään näitä sivuprofiileja siihen laatikkoon. Ja tosiaan nuo aukon kohdat tuolla ootteleekin jo näitä sinne väliin. Eikö millin tarkkaa työt? Oh. Mä joudun kuvaahan, vaikka täällä seisoo saakeli takana tämmönen yksi mies kameran kanssa. Miltä tuntuu olla linssiin ees? Sä oot väärällä puolella. No nyt sä voit laittaa tän pätkää siihen, kun sä oot itsekin kameran takaa. Jep. Takatilan katon levytys lähtee. Siinä tulee he. Eli tosiaan täällä on eristetty tämä meikäläisen master bedroom. Sitä tätä takaosaa ei ollenkaan eristetty, mutta se on tuohon asti vaan eristetty, mihin tulee sitten meidän seinä. Ja nyt ruvetaan laittaa levy kattoon. Ja täällä tulee tosiaan samalla lailla, täällä tulee niinku molemmin puoliin tuohon ja tuohon tulee nuo ledikiskot, mitkä saadaan sitten taas laitettua sillä lailla, että ne niinkö upotuksissa, niin ne tulee molemmat tuohon ja ne tulee tosiaan ihan vaan powertäkillä kiinni tuonne ja nyt tehdään sauma tähän seinän kohdalle, niin saadaan sitä täydellä levyllä vietyä tuonne perälle, niin tulee hyvä siitä. Kalle laittaa sitten meille siihen vähän liimaa, niin saadaan kiinni se ja sitten se leikkasi meille tuommoisia lauanpätyköitä, niin saadaan niillä sitten kiilata. En osaa sanoa, mutta meillä kävi semmonen, että jos on joku katsonut Stranger Thingsia, niin nyt alkaa mua kohta pelottaa. Miten nämä valot tällainen mennä? Mitä täällä tapahtuu? En minä tiedä. Mutta miten ne voi näin tällainen tähän tyyliin? Niin, että se tulee tuommoisella niinku
Kyllä se on sähköverkossa vika, eli yksi vaihe oli alhaalla ja nyt meni lopukki, mutta onneksi meillä on Milwaukee'n akkutyökalut ja omavarainen kärry. Aika hyvin Valaasee. Ja tämä vehe käy vaikka ei oo sähköä. Hyvää päivää! Kuda? Tampereen mies on löytänyt työmaalle. Joo, kyllä vierailen tällainen kerran vuoteen. Miten onko täällä tapahtunut? On täällä aika reilusti sitten viime kerran tapahtunut. Milloin mä oon viimeksi käynyt, kun on laitettu noita paneeleja kattoon. Ne on nyt, Rimuja. mutta ne on nyt siellä ja voit vähän homminkin. Sä oot nyt joutunut täällä vähän parsiin meille johtoja ja Juhalle verho. Se ei keleputtanut, että siinä olisi semmoinen vaijeri roikkunut, mutta itsellä nyt kun rupeaa kahtoon, niin kato Tuossa tuolla. on isompi väli mitä vaijerilla. Niin jo. Juha on nyt kyllä valinnut vähän huonon ratkaisun tähän, mutta Ei, se halusi sen, niin se nyt sai, mutta nyt kun rupeaa kahtoon, niin tuolla päässä kato ylimmäisessä on tuommoinen vaijerimalli, niin kyllä se vähän roikkuu, että se tuotahan ei aivan pimiäksi saa tuolta. mutta on se Juhallakin rakoo tuolla, ei se ole pimiä tuo sen kämmäkki. No ei. Mutta hyvää tulee. Kyllä ne on viimeisiä tämmösiä niin täällä sisällä. Mä rupesin tekemään pöydänrunkoja ja täällä on ilmestynyt Kalle ja Ale tuli sitten sille vänkäriksi. Miten onnistuuko? Pojille oli ensimmäisenä piti tulla sanomaan mulle, että kun täällä on vähän jää pieni pala tuonne päätyyn, mutta kun mulla on pikkusen nuukasti vinyyliä, niin nyt jää vähän semmonen pienempi tuonne päätyyn, mutta se ei haittaa. Tuolla toisellakin puolella oli samalla tehty, niin annetaan mennä. Mutta täällä rupeaa tulee lattia tänne valmiiksi ja tosiaan katto on levytetty, seinät on levytetty, tuolla on meidän tuo seinä, joka laitetaan sitten sen jälkeen paikalle, kun saadaan tänne lattia. Älä tee Ale haava. Ei sulla ole mitään terävää. Onko Kalle vienyt sulta oikea puukko? Kaikki terävä tuo autossa. Se on hyvä. Täällä on ollut niin touhukkaita kavereita, että täällä on takatilan katon levytys. Levytys on sillä, että Kalle ja Ale sai laitettua sen kuntoon. Ja väliseinä on siellä nyt testivaiheessa. Se on vain kulmarauvoilla kiinni, että pääs näkemään tuo sisäpuolelle, että miten se tiivistyminen siinä oikein onnistuu. Ja sehän onnistuu hyvin. No niinhän siinä kävi, että mehän tosiaan tehtiin pienet muutokset tuohon luukkuihin. Eli hitsattiin sinne tosiaan tuommoiset tuet. No tällä puolella ei näytetä tätä puolta, kun se ei ole täysin ready. Vaan tätä puolta, niin tämähän toimii nyt näin, eli siitä auki ja tadaa, nousee ylös asti ja nyt saatiin sitten tiivisteet myös tuohon ylälaitaan, niin tiivisteet on ympäri asti. Eli ne on nyt sitten hyvät. Ja Juha on painanut hommia täällä ja tehnyt meille etulaatikkua. Meillähän on tuolla tuo eteen tuleva tavarasäilytystila kans. Ja sehän on nyt sellainen. Eli tää on huomattavasti isompikin kuin jo tuo takaosa. Ja nyt meillä jää sitten akulle tähän tilaan. Ja akuksi meillä oli tarkoitus alkuunsa tehdä niistä autonakuista. Mutta aikataulu tulee nyt niin paljon vastaan, että mä en kerkiä niitä tehdä. En sano sitä, ettenkö mä jossain vaiheessa tulevaisuudessa sitä tekis. Mutta nyt ollaan päätetty laittaa erilainen akku, eli valmis litiumiakku. Ja se on tässä. Eli Watt-Sykle on akkuvalmistaja. Mä näihin tutustuin aika paljon, että mikä niissä on eroja. Ja tässä on tosiaan semmonen akku, missä on sisäänrakennettu PMS. Puhelinäpillä pystyy ohjaamaan, eli me nähdään koko ajan, että paljonko sillä on virtaa. Sieltä nähdään niin kaikki kulutus, virta, mitä siellä tapahtuu, lämpötilat, kaikki tämmöistä löytyy sieltä. Ja siinä on valmis kotelo. Eli pahoittelut oli tarkoitus tosiaan kyllä tehdä ihan se oikea näistä autoakuista, mutta nyt aikataulu ei anna myötä ja tästä syystä valittiin sitten tämmönen akku. Ja
Tässähän on virtaa paljon, eli tää on 8038 wattituntia, kun tuonne VH-ta, mitä tässä on, ja ampereja on 314, mutta sehän ei kerro niin paljon, koska nämä takut pystyy niinkö käyttämään ihan oikeastaan nollaan asti. Hyviä juttuja. Täällä on terminaalilähöt. Meillähän on tosiaan, niin kytkettiin käyttöön se tänne, niin meillä lähtee sulake sitten vaan tuosta ja pystytään sitten käyttämään tätä akkua tosiaan meillä. Ja näin se on semmonen oma appi, millä pystytään laittaa sitä. Ja nyt tämä on vielä kuitenkin yksi asia tästä uupuu, eli nyt jos me halutaan sitten lajata sitä meidän kuorma-autosta, niin meidän on pakko sitten laittaa siihen se DC semmonen ohjaimokkula, mikä sitten niinkö tasoittaa sen. Mutta semmonen tuli meille ja sen sijoituspaikka tulee olemaan sitten täällä. Pahoittelut, muutoksia tapahtui. Oli tarkoitus ne tehdä tulevaisuudessa, jossain vaiheessa ne kyllä tehdään, eli akut menee käyttöön, mutta tähän projektiin niitä ei pystytä laittaa. Ja sitten ollaan ainakin varmoja siitä, että näitä on käytetty tosi paljon monessa paikkaa. Joo, ja tosiaan kyseessä on tunnettu valmistaja, eli jos haluatte ostaa näitä, niin niitä löytyy ihan Wattcykle on tuo nettisivu sitten, mistä niitä saa. Ja sitten pienenä porkkana teille, niin tosiaan saattaa alennusta 6% koodilla keskikorpi. Ja sitten mä laitan ne eri akkutyypit, kaikki mitä niillä on saatavilla, niin tuonne meidän videon lisätietoihin, eli siellä on linkkejä kun painatta, niin se aktivoi sen koodin. Ja sitten vielä tämän 6% alennuksen lisäksi, niin te saatte 2 vuoden lisätakuun, jos te käytätte sitä meidän koodia, eli muistakaa käyttää sitä, ja sitten rekisteröitte se akku, niin kannattaa kyllä tehdä se tosiaan se, niin saa pitkän takuu siihen, ja sitten saa vielä sen 6% alennuksen. Eli nämä mörköakut, niin ne saa jäädä sitten johonkin toiseen projektiin, laitetaan vaikka traktorista niin. Mutta semmonen muutos tuli meillä tähän, ja ei mitään, seuraavalla kerralla jatkuu taas seuraava